Enkelit lentää mun uniin. Morjes! Yleltä ollaan taas hyvällä asialla liikkeellä. Perjantaina on taas valtakunnallinen ja maakunnallinen nenäpäivä, jolloin kerätään varoja niitä kaikkein eniten tarvitseville. Paikallistasolla tämä tarkoittaa sitä, että mukana tässä tempauksessa ovat paitsi Yle Keski-Pohjanmaa Kokkolasta, joka järjestää avointen ovien päivän ja oman hyväntekeväisyystempauksensa Kokkolassa, myös Yle Pohjanmaa täällä sekä Svenska Yle. Ja huutokauppa-alta tarjoamassa Revelissä. Huutokaupassa tarjolla on muun muassa Jere Dahlströmin ja Tim Sparvin pelipaidat, Oskar Osalan jääkiekkomailla, taidetta, kirjallisuutta ja tekstiilejä. Lisäksi myytävänä on Yrkkes Akademiassa tehty roskiskatos ja Vaasan ammattiopistossa valmistettu huvimaja. Eikä siinä vielä kaikki. Jani Wikholmin lahjoittava käsin tehty sähkökitara. Eikö se Jani muuten tuu sinne paikan päälle? Kyllä tulee. Ja sinne tulee myös Vaasan kaupunginteatterin luolamies, supersuosittu Ilkka Aro, Charles Brookman, Palava Orkesteri sekä Silver Beatles. Ei hullumpaa settiä, mutta hei, eikö meidän pitäisi mennä sinne kohta? Koska? Perjantaina, 10. Pitäisikö sinne sitten jo lähteä? Täällä on vähän kylmä. Joo, nyt mennään. Mä jätin tietoisesti takalunkan auki. Se on vähän niinku comic effect. Ne tekee minusta kauniin.